Pista mal, moji! Termostaattikatsojat, mun nimi on Redbuck ja tervetuloa katsomaan videota tänne muuton keskelle. Joo, niin kuin näkyy, mun kämppä on aivan täyslävä, siis koskaan tää asunto ei ole näyttänyt näin sekavalta. Enkä mä oon vielä edes pakannut mitään muuttoa varten, että nämä pussukat mitä tässä on kaikki fanipostia, mitä me avattiin eilen mun tyttöystävän kanssa. Pysy siellä vessassa hetki. Tän verran paketteja avattiin tänä iltana ja eilen vielä about saman verran, että hoho. Ja joo, noi pussukat tuossa vieressä, ne on menossa roskiin, en mä voi kaikkea ottaa sinne uuteen asuntoon mukaan. Tässä kahden päivän aikana mä oon avannut varmaan 2000 tai joku 3000 fanipostia ja kerännyt sieltä kaikki mieleenpainovimmat kirjeet, sun muut lahjat, mut en mä vaan kaikkea voi ottaa mukaan, se nyt on ihan fakta. Ja saanko kysyä, että kuka antoi mulle tämmösen lahjaksi? Minkä takia mä haluan kuvan Miklusta ja Sarasta? Mä haluan kuvia pelkästään musta! Tää on siis, oliks toi jotenkin itserakkaasti sanottu, en mä tiedä. Mikä? Pistä vaan emoji. Oho, ei noin pitänyt tapahtua. Anteeks Mike ja Sara, ootesti kunnos? Jes, tää ei mennyt rikki. Mike on kohtuullas tänne näin, niin mä annan tän taulun silleen, että ei, en mä oo sitä heittämässä roskiin. Mä tossa eilen yhtäkkiä ärsin, että hetkonen, mä en oo muuttamassa kahden päivän päästä ja mä en oo tehnyt mitään asian eteen. Ja ois ihan kiva, että siellä uudessa asunnossa ois vaikka, en mä tiedä, sähköt. Niin tänään mä oon samaan aikaan editoinut videon, alkanut vähän edes pakkaamaan, tai no en mä nyt oo pakannut yhtään, ketä mä oikein huijaa. Kyllä mä tiskasin astiat ainakin, sen nyt auttaa tosi paljon siihen muuttamiseen. Mut kyllä mä nyt hommasin ne sähköt vihdoin ja viimein ainakin siihen uuteen asuntoon ja niin. Mutta mielenkiintoinen muutto on tulossa, koska mulla on ihan hullusti kaikkea menoa tässä samaan aikaan. Mä oon tänään illalla esimerkiksi menossa Myyrmäkeen esiintymään ja siellä ehkä tapahtuu jotain siistiä, mitä mä en oikein tiedä vielä, että tapahtuuko, joten jos ei tapahdu, niin mä leikkaan tän kohan pois. Mutta mä en myöskään kerro, että mitä tapahtuu, koska muuten se paljastaisi liikaa, mitä tulee tapahtuu. On tää tubettaminen jotenkin monimutkaista. Ja huomenna vielä, kun on muuttopäivä, niin mä oon menossa yhden TV-ohjelman kuvauksiin, joka on semmonen tosi iso TV-show. Että samana päivänä mä niin kun ensin teen videoita, sit menen TV-kuvauksiin, sit muutan, ja sitten vielä lauantaina, eli seuraavana päivänä muutosta, mä oon menossa Orimattilaan meet and greetiä pitämään. Et, niin kun mä siis. Ihan hullu kiire. Mutta eiköhän meikä poika tästä kuitenkin selviä, koska mä oon kuitenkin tottunut tämmöiseen jatkuvaan kiireeseen ja vauhtiin. Ja mun on pakko siis näyttää tää on aika siiste juttu, mitä mä oon koskaan saanut. Tää on Lugia X Pokemon-kortti, minkä mä sain fanipostina. Tää on vielä tämmönen World Championship 2006-kortti. Ja mä katsoin paljon tän arvo on, niin tästä on jopa saanut $91 tästä kortista. Tai mä en tiedä, onko sillä mitään eroa, että tää on englanninkielinen, kun tossa on kiinalainen, mut minkä takia joku haluaisi kiinalaisen kortin, eikö nää englantilaiset ole paljon siistimpiä? Ainakin mun mielestä. Onneksi Pokemon-kortteja ei käännetty suomeksi, koska se olisi ollut aika kringeä. Elemental Blast! Elementaalinen räjähdys, oho. Come on, bro! Tyyppi vaan jättää kaikki kamat tohon levälle ja lattialle. Niin. Et sä näet, täällä on kaikki muut järjestyksessä, sä tulet vaan tänne sisään ja heität kamat tohon järjestyksessä? No. Noin kirjat on tuolla tuollaisessa kivassa pinos. Ah, totta muuten. Mikä? Ah. Tiedätkö mitä sanotaan heittereille? No. Pistä vaan emoji! Tää emoji-pallo on kaikista paras. Se on kuoleva meemi. Pyh! Emoji-movie elää ikuisesti. Kaikkeen muistoissa. Niinhän sä varmaan haluisitkin. Oletko käynyt kattoo? En. Hei there, pistä vaan emoji! Antakaa lisää emojipalloja, please. Mä oon miettinyt tosi pitkään ja hartaasti, että mitä mä oikein teen tälle. Nimittäin, ihmiset on lähettänyt mulle näin paljon kaikkia herkkuja, ja nää vaan vanhenee täällä. En mä voi syödä näitä kaikkia. Ehkä noin sipsipussit voi jätän suklaa, mutta siis en mä halua syödä herkkuja. Mä yritän vältellä yli kaiken kaikkia herkkuja, mutta sit kun mä avaan fanipostia, niin se on täynnä suklaata ja sipsiä, niin kyllä tulee vähän massua, minkä sille voi? Mun on pakko vaan heittää nää roskiin. En mä tee mitään jollain 2 vuotta vanhoilla muumitikkareilla. Täällä on tämmösiä patukoita, jotka on ihan kivikovia. Nää vois oikeesti vaikka tappaa jonkun. Marspatukka muraaja. Mä oon niin kamala ihminen, mä tiiän. No, kebab-sipsejä, haluut sen? En halua kebab-sipsejä. Mikset? Mä annan tätä sinulle. Ei. Sun pitää ottaa se tai muuten sä oot ylimielinen. No. Syö se tai muuten oot ylimielinen. No niin, anna mennä. Koko pussi, se on väärinpäin. On ihan pakko. No niin, syö ja nauti.
Nam. Muuten tästä puhutaan Jodelissa. Ai oot sä laihdutuskuurilla? Okei, no niin. Minkä takia sä kannustat laihdutuskuuriin, koska sä oot ihan laiha valmiiksi jo? En mä oo laihdutuskuurilla. No, miksi sä oot laihdutuskuurilla oikeesti? En mä oo. Sä oot ihan kamala niinku. Mikkel ei oo mitään hajua, mitä tätä käyttää. Onko tää joku sähköisku juttu? No ei ole. En mä mikään prank channel. Come on, oot sä jotenkin henkisesti vajaa vai miksi sä et saa tosta mitään? No, nyt tarvitaan. Kringe. Mitä? Ei oo kringe. Moments later. Paina siitä mustasta kohdasta. Ah! Oh my god. No niin, nyt lähti. Ehkä karseen soitin ikinä. 2010, kaks menestyvää. 2010, kaks menestyvää. 2010, kaks menestyvää. Jos et hinnaa, niin rupee tekemään. Ai, en mä osaa muita noin. Hetkone. Niin moni on kysynyt, että voiks mä näyttää mun aurinkolasikokoelmaa, niin tässä se nyt on. Täällä ne kaikki on. Ihan hullu määrä, varmaan joku 500. Mä etän niitäkin pois, kun niitä on niin paljon, että en mä oikeesti tarvii niitä mihinkään. Mitä mä niille tekisin, mikä? Kerro mulle. Mä tiedän. Kiitti tässä kommentissa. Takasi Pasilaan. Okei, okay, fam, kattokaa mitä mä löysin. Tiedätkö, mistä nää on saatu? Loot Crate. Ensimmäinen yhteistyödiili. Tää päivä katsoi Tronin Gamer tässä, ja tää video on erittäin erilainen verrattuna muihin videoihin, nimittäin. Mulla on housut tässä videossa. Ja nyt mä varmaan saan kertoa paljon mä saan siitä rahaa, kun siitä on 2 vuotta. Laita nyt se kebab hiljaiseksi. Arvaa paljon sain siitä Loot Crate videosta rahaa. $20. $400. Ja mulla oli joku 20 000 tilaa ja mä olin vaan silleen, että joo, mä voin vaikka niinku pussailla Loot Crate. Voit sä laittaa sen kebabin kiinni? Joo, sori. 400. Niin. Mä olin ehkä tiedonnut mun kanavalla yhteensä 400 euroa siihen mennessä jollain 1000 video. Sitten Loot Crate tulee ja sanoo, että sä oot 400 euroa, niin mä oon silleen... Joo, tota... Milloin kuvataan? Komikten... Komik... Se oli varmaan tyyli ensimmäinen Facecam video silleen pitkään aikaa mun kanavalla. Syömään vähän kebabii. Saatan prosessit halaliin. Henkilökunta. No niin, tuolla alkaa jono valmistautua. Ehkä joku parisataa tyyppiä. Moi! Mulla on niin huono näköä, et en mä edes näe, et vilkuttaaks kun noi ainakin vilkuttaa. Ilmas pitchaa. Jono jatkuu tonne, niin niitä ei edes näy. Ai, täällä on tämmönen ihan paikkakin mulle. Okei, okay, se niinku tulee tuolta ja menee tuolta. Herra jästäs. Oho, mikä setti. Ei tullu edes sakkoa, mitä ihmettä. Mä vaan jätin sakkopaikalle auton, mutta ei näin tullu sakkoa. No, sato vettä, niin ei varmaan yksinyt tulla sakottaa. Mä vähän kastuin niinku näkyi mun hiuksista. En mä viittynyt itse olla sadesuojassa, kun katsojat joutui jonottaa siinä ja ne ei ollut sadesuojassa. Se olisi ehkä ollut vähän leimiveto. Mut nyt kyllä pikkasen harmittaa, mun piti tavata Slimmil, mut se katosi jonnekin baariin kuulemma. Tai se tuli yhdessä vaiheessa moikkaa, mut mulla oli just meet and greet käynnissä, niin se vähän meni siinä ja nyt se ei vastaa mun viestiin. Piti moikkaa sitä ja onnitella siitä uudesta biisistä, mut ehkä joku toinen kerta sitten. Jep jep, eiköhän lähdetä ajaa kohti kotia. I'm in my mom's car. Broom broom. Come on, Mika! Mitä mies? Ajat on kyllä ihan sekas. Wow! 3, 2! Ei! Väärä suunta!